Se kaikki alkoi täältä. Katsos, kun tää palveli alkoi, mä ja Joppeli saatiin idea. Me ottiin tappaa jokainen pelaaja meidän vihollistiimistä ja todistaaksemme, että olemme tämän palvelin paras tiimi. Ja olimme juuri samassa ensimmäisessä tilaisuudessa tappua. Muistat se Desert Villages? No, Olit silleen, mä ei, älä pelostun tänään. Tapa, älä. Tyyppä iskee. Turpa kiinni. Joppoli vastas! No niin! Nyt tästä alkoi tämä teidän kuolema! Nyt tämä terve muuttuu! Nyt tämä teidän servu muuttuu! Amsa, juokse! Nyt tämä teidän servu muuttuu! Mennä sun riivis! Mitä mun vasta? Tää on ollut pitkään suunnitelmissa jätkä. Siinä on Ai joo, alusta asti kaikki veikkausta. Torjuntaan muuta. Hyvä liitto, hei! Sitten tuotte oikeesti Piti sanoa, että kiitos kaikille, mä lopetan nyt. Ei oikeesti. Vaan mä tuun Talk Fans. Mua ei kiinnosta, jos mä saan bännit, en mä enää tuu tähän servoon. Vitsi oikeesti? Jos on mit vaan kuittaa tästä servusta. Joo, aivan sama. Hei, Se kuittas täs. Kyllä. Mutta mistä muutto? Se kuittas lähti koko servolta. No mä hävitty tähän. Sinne meni mun fightti vittu. Elikkä bännätty ja Joppuli on nyt. Tiimi. Ja täällä on muitakin tiimejä. Täällä on muitakin. Eli nyt siis tapahtui silleen, että minä bännätty Allu. Ollaan teitä kaikkia vastaan. Te kaikki muut saatte olla tiimissä. Ihan kaikki muut tehdään servolla. Tämähän siis tarkoittaa, tää tarkoittaa sitä, että tekin kilpailette keskenään, kunhan voittaa tän servun. Yeah. Seuraavana päivänä mä löysin meidän vihollisten basen ja mä menin jumppaamaan heidät. Musta tuntuu, että se ei nyt se on ees oo siellä. Kuule. Nyt hoppaa. Älä vielä. Nyt. Älä kuole. Keskity. Hyvä. Kuole. Se laittoi juttu Jeetsestä. Max kitti. Tämän jälkeen mä menin spawnille tappamaan Koneen nimisen pelaajan. Mä tiesin, että te teette trappeja. Näitä. Ettepä. No mitä te sitten teette? Älä. Mitä te teette? Nyt sä hakkaatte toisiaan. Homo. Bännätty bad boy! Älä hakkaa. Ai mulla ei oo mitään! Joppeli, sä nyt pysy pois tästä. Joo, moikka! No niin, kiitti. Anna noi kamat mulle. Annetaan noin takas koneelle. Tuu kone hakee. Koneen tappamisen jälkeen mä lähdin etsimään vihollistemme basea. Oikein. Sulke boss. Ei se ja kaikki. Hyvä, katso. Ja hetken etsimisen jälkeen
Kuulen joo. Body. Mä luulin, että tää on tälleen safe. Rulkeritkin näkyy paikalla. Mitä täällä on? No on tänne ihmisistä. Kuitenkin meillä on. Mulla ei kuitenkaan ollut aikaa huolehtia tästä, koska olin ottamassa 1-1 taistelun katitoimista pelaajaa vastaan. Okei. Oho. Mennään enkä mä vaan. Kappa. Yo, what is going on with my aim? Joku tuli mistä sitä vitsan demo. The best man in. Ai näin. Niin sulla on 25 harttia, tai ihan tän. Ei mulla on 20. Nostetaan vähän. Ootko sitä mitä mulla on jäätä? Mä saan jäätä sitä, Missä niinku löysit jäätä? Ei vaan mä löytiin Vandelin sieltä, joka myy jäätä. Mä nyt pikkusen kerran. Mulla. Mä otan se pikko. Golden karotti on kyllä käpit vai? Voitko mikä jos seikkaa? Mun koko keho seikkaa. Nyt mä lähden. Ui. Get lost. Mä en saa kroppa. Toivottavasti sulla oli sitä vettä. Ei hätää. Onko se invi tänne vesipidettä? Joo. Okei. Ainakin puoli. Mulla on 2 itselläni. Jos täällä olisi tyyppi, jotka osaa verteinaa mulle.
Joo, nää armorit treinaa aika pirun nopea. Alright. Oh. Oh my god, mä sain yhtään kun mä ei. Nine Stefan. Kuinka paljon sulla on vielä paljon? 0,5. Ei noin. Yeah, what you gonna do now? Jos ykkössäikki on sinun aseesi, ei vaan voimasi, mikä olet innostunut? Last round. Jos! Okei! Nine. GG, omadas. GG. Seuraavana päivänä mä menin meidän vihollisten baselle odottamaan, että joku tulisi. Se on lai... Miksi... Kuka muuten otti ne meidän nimet pois tuot spawnilta? Mä? Miksi ne on niin hienot? Sitten joku otti kans Harjunen piirrosta pois sieltä. Häh? Ne oli sun! En tiedä. Se isompi oli sunne. Ei, se oli sun. Eikä ollut. Oli. Onks toi endemota ihan tyhjä nyt? Oh. Se varmaan pitää enää. Mä oon valmis. Äijä, mä haluun poistaa. Katita, missä oot? Tänne te pystyt sä TPA mut spawn. Mä oon Ai, täällä. ai, Hei. ai. Niuka mua. Mistä ootte? Ei tapahtu. Ei peisillä. Teidän biis. Ai. Eiks tää mene? Eiks tää mene peisillä? Mä meholin. Katita missä oot. Joo. Basel. Ai no on siellä. Onks ne siellä? Sulla ei oo escape. Sillä on joku. Onks sä tunnet tää? Takamas vapoitettaan. Sä kuolet, Gai. En kuole. Mitä? Kuole. Sekin on. GG. Yeah. Katsotaan, mulla on sulle uudet luvut, katsotaan. Me jätetään sun käpi! Tämän jälkeen mun piti vielä tappaa yksi pelaaja, joten mä päätin ottaa 3 vastaan 1 taistelun saadakseni viimeisen tapon.
Tässä vaiheessa mä olin sanonut tästä fightista mitä mä halusin ja mun armorit ovat jo melkein rikki, joten mä päätin runata. Ainoa tapa mitä sä voit tehdä Sharpness on trigger ja kill hour.